Tänään olisi tämmönen projekti tiedossa, missä pitäisi vähän aurauskulmia säätää tuolta vasemmalta puolelta. Päästä on kuulunut kaikenlaista kolinaa ja sieltä on vaihdettu nyt kaikki jousen laakerit ja se yläpään laakeri ja sitten koiranluut. Ja samalla kun mä niitä säätöjä tein, niin jouduin ottaa sieltä sitten sen tangon irti, mikä ohjaa sitten renkaita ja säätää kulmaa. Niin nyt se on vähän pielessä, eli jos auto menisi suoraan, niin näyttäisi suurin piirtein näin tämä ratti. Ja katsotaan, saataisiko se kotikonsteen suoraan. Tuohon oikeaan puoleen, joka on tuolla, niin sinne ei ole koskettu ollenkaan, niin säädetään vaan silloin. Katsotaan mitä tulee. Joo, ennen kuin mä rupean säätämään näitä aurauskulmia, niin mä ajattelin, että katsotaan, että pystyykö tällainen niin mitenkään näkee, että missä asennossa ne on ne kulmat. Ja tämähän ei ole se oikein mikään tapa, miten mitata. Ja muistakaa myös, että mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Mä vaan tässä mielenkiinnosta katselen näitä asioita. Ja nyt ratti on tällä hetkellä suorassa. Siellä ja toi. Eli tämän pitäisi olla tämän oikeanpuolimmaisen eturenkaan pitäisi olla kohdillaan. Tonne jää ehkä 2-3 milliä väliin. Tosta se on kiinni. Ja täällä mä mittasin tosta työntömitalla, että tohon oli joku 17,5 milliä väliin. Mennäänpäs katsoa tonne toiselle puolelle, miltä se näyttää. Ja täällä laitetaan kanssa tuohon suurin piirtein keskelle. Nyt jo huomataan, että tää on täältä ihan kiinni. Ja toi on kiinni. Ja tässä olisiko ollut 16, jotain väliä. Toki nyt eihän sitä täältä oikeasti voi mittaa, mutta tämmöisiä nyt tässä ihmettelen, että miltä se näyttää. Eli jos miettii, mihin suuntaan tätä pitäisi nyt kääntää, niin tätä rengasta, jotta se olisi samalla kuin tuo toinen, niin pitäisi kääntää vähän niin kuin tänne ulospäin. Eli se harittaisi vähän. Eli ei olisi aurausta ehkä, tai ainakaan nyt niin kuin tästä kohtaa, kun sitä katselee, niin se näyttää, että se auraisi. Se voi toki olla, että se auraa vielä, mutta pitäisi saada tätä tänne ulospäin täältä. Sitten se olisi samanlainen. Ja tuolla se olisi jossain. Ja katsotaan, miten mä tässä pihalla pystyn tätä säätämään. Tää voi olla aika hankala. Nyt on otettu rengas irti ja pitäisi säätää vähän. Ja, tässä on toi osa on vaihdettu sinne. Ja nyt kun meidän pitäisi saada sitä harittamaan, niin meidän pitäisi saada tätä vähän lyhkäisemmäksi. Tää on ainakin se, mitä mä tässä nyt päättelen. Saattaa olla, että täytyy ottaa tuolta asti tuolta irti toi ja varmaan pyöräyttää. Mä en tiedä pyöriks toi, mutta lähdetäänpä kattoo. Joo, nyt mä saatin tän tästä irti ja tätä ei tarvi ottaa irti täältä ollenkaan, vaan sen pystyy ihan itse asiassa tuolta pyörittelemään. Tossa on semmoset, näkyy sitä videolla hyvin, niin siinä on semmoset kuusiokolon tai tommoset niinku mutterin näköiset paikat, mistä pystyy sitä pyörittämään, niin saa helposti säädettyä. Jos tänne pääsisi tonne auto alle tekemään tätä hommaa, niin taisi varmaan helppo tehdä, mutta mun täytyy ottaa tää rengas tosiaan irti, kun ei oikein tonne autolle pääseekään mitään kunnon nosturi, millä voisi nostaa niin paljon, että uskaltaisi tonne alle mennä puuhailemaan tai haluaisi. Semmoista. Säädetään pikkasen ja laitetaan rengas takas paikalle ja käydään koeajoille ja katsotaan miltä se näyttää. Ja katsotaan vielä ennen kuin lähdetään koeajaa, että näkyykö tässä jotain muutosta. Tuolla on ihan pieni rako. Millin rako tällä hetkellä. Katsotaan onko tällä puolella. Kans sitä rakoa, kun mä oon vähän eri paikkaa tänne, missä mä teen näitä hommia. Niin. Tuolla näkyy useamman millin verran tällä hetkellä. Että veikkaan, että joudutaan vielä säätää. Mutta tosiaan ei sitä tiedä, kun näitä katsoo tästä kohtaan, että tää on väärä paikka mittaa näitä. Mutta tiedetään ainakin, että tommonen toi ero oli. On se pikkasen vielä vinossa. Eli mennäänpä takas pajalle ja säädetään toiset saman verran. Mä ehkä puolisen kierrosta säädin sitä. Joo, katsotaan nyt miten mä sen teen. Saatte sitten arvostella siellä, että menikö se oikein. Aukesi. Tuosta ton verran. Tosta. Ja nyt läpi siellä harittaa enemmän. Niin, mennäänpä tänne ja
Väännetään tätä lyhkäisemmäksi, eli näin. Otetaan tommonen. Ja ihan pikkasen vielä päälle. Mä epäilisin, että sit olisi aika lähellä. No. Joo, täällähän tosiaan vielä painotetaan tässä, että mä en oikeasti tiedä mitä mä teen tällä hetkellä. Mä oon vaan pähkäillyt, että tää vaikuttaisi järkevältä. Ja sitä kautta sitten täällä ollaan puuhaamassa näitä juttuja. Niin kuin aina. Ja silleen sitä oppii, kun tekee asioita ja virheiden kautta. No niin. Nyt se on kiinni. Ei se ton vaikeampi. Sitten laitetaan rengas tosiaan paikalle takaisin ja lähdetään uudelleen koeajolle. Vaikka tämän renkaan joutuu ottaa kiinni, niin ei tää nyt kovin paha homma tälleen tehdä. Että katsotaan sieltä vähän pulttia paikalle ja laitetaan ne kaikki kiinni. Joo, ja sitten että tämmöstähän ei ehkä itse pitäisi tehdä silloin, kun on kaikki noita koskettu, mutta nyt kun mä oon tätä puolta vaan säätänyt, niin nyt se on varmaan ihan ok tehdä sitten, että säätää pelkästään tätä. Säädetään niin kuin takas kohdalleen. Ja sitten vauhdilla alas. No niin. Ja naks. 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 Ja sitten katsotaan taas täällä vatupassilla mitä se vaikutti toi säätö. No ei tää oikeesti. Tää on ehkä puolisen milliä tullut tuohon sitä rakoa enemmän. Katsotaan onko tää toisella puolella. Näyttääkö tää yhtään samanlaiselta kuin mitä se oli se edellisessä. Täällä on paljon isompi tää rako, mutta tää on nyt vaan referenssi. Näin ei sitä oikeasti säädetä. Joo, vaikuttaa tää vielä kyllä vähän vinossa. Ehkä toiset saman verran. Se on selkeästi mennyt lähemmäksi toi keskiosa, mutta ei kuitenkaan ole ihan kohdillaan. Että tässä nyt ei ole suoraa tietää, että mitä ajan tällä hetkellä, mutta nyt mentäisiin ehkä suoraan. Joo, on se pikkasen vinos. Täytyy palata takaisin säätämään. Kukas on näin tiukkaa? Tuon verran ja sitten ehkä vielä vähän päälle. Olisiko me sitten saatu säädöt tehtyä? On pipon päällä tää kamera tuossa päässä, niin se meinaa koko ajan lähtee pois päältä, kun ei ole ihan hyvin paikallaan, mutta ei nyt ruveta säätää sitä enempää. Se on hyvä. Sitten taas koeajalla. Otetaanpa vielä ennen koeajoa tarkistus, miltä tää näyttää. No nyt siinä on jo useampi milli eroa. Ollaan varmaan aika lähellä. Ratinkin piti olla suorassa. Joo, nyt näyttäisi hyvin samankaltaiselta. Joo, eikö? Nyt sanoisin, että on tällä hetkellä. Ollaan niin suorassa vaan kuin voi olla, että kun tiet on vähän joka suuntaan aina kaltevia tai muualle, niin nyt tää näyttää menevän niin kuin suoraan. Että välillä tuntuu, että pitäisi ottaa vähän enemmän tonne päin ja välillä vähän tonne päin. Ollaan varmaan ihan just siinä, missä pitäisikin.